Ensimmäisen mehukoneen ostaminen voi usein olla hankalaa. Malleja on tosi monta ja myös merkkejä ja ei oikein tiedä, että minkälainen mehukone sitten semmoiselle ensikertalaiselle mehunoviiselle olisi oikein pätevä. Käydään tänään mehulingon ja mehupuristimen eroja läpi. Mulla on tässä pöydällä 2 erilaista konetta. Tässä on tämmöinen mehupuristin ja sitten sähkökäyttöinen mehulinko. Jos käydään vähän näitä koneita läpi, että mitä muita eroja näissä kenties voi olla. Mehupuristimessa on aika pieni syöttöaukko, eli tänne pitää kaikki kasvikset ja vihannekset pilkkoa. Ja noin 5 sentin palasista tulee kaikista parasta mehua. Eli silloin se kone kykenee puristamaan mahdollisimman tehokkaasti ja optimaalisesti sen kasviksen tai hedelmän sisältävän mehun siitä. Itse käytän tätä Philipsin mehupuristinta. Tämä on aika uusi malli. Tämä on tullut vasta nyt tänä keväänä markkinoille ja olen kyllä ihastunut tähän laitteeseen, koska tämä menee todella pieneen tilaan, on melko matala ja myöskin tässä ei ole kannua mukana, mikä sitten tässä mehulingossa oli. Eli tästä voi suoraan puristaa lasiin ja juoda sen sitten saman tien. Monesti tällainen mehukoneen käyttäminen on aika haastavaa. On nimittäin monta eri osaa ja jotkut jopa sitten vaikuttavat varsin avaruusteknisiltä asioilta. Eli tämä Philipsin mehulinko on äärimmäisen nopea ja helppo koota ja purkaa. Eli tässä on ihan muutama osa vain mukana, jotka sitten on helppo laittaa paikoilleen. Eli tällainen kierrepuristin sieltä löytyy ja se työnnetään suoraan tuohon syöttöaukon mukaan. Sitten täällä on myöskin tällainen sihti. Näitä on eri paksuus ja tämänkin koneen mukana tulee 2 erilaista sihtiä ja se työnnetään tuonne. Eli se sihti auttaa siinä, että haluatko kenties vähän ohuempaa mehua tai sitten semmoista runsaampaa, smoothiemaisempaa, kuitupitoisempaa mehua tehdä tällä laitteella. Eli näin laitetaan ne sinne. Sitten tulee lukko-osa. Tämä on myöskin ihan helppo laittaa kiinni. Ei ole montaa liikkuvaa osaa tässä mehupuristimessa. Olen kokeillut urani aikana kaikenlaisia mehupuristimia, mutta ehdottomasti tämä Philipsin kone on kaikista helpoin koota sitten. 2 tunnistuspistettä tästä koneesta löytyy. Toinen on täällä syöttöaukon alapuolella ja toinen on sitten tämä roska-astia, joka on aika tilava. Ja jos nämä osat ei ole paikoillaan, niin tämä kone ei lähde käyntiin ollenkaan. Eli siinä semmoinen turvaominaisuus on mukana. Mehupuristimissa on tämä syöttöaukko aika pieni, eli sen takia sinne pitää niitä kasviksia ja hedelmiä pilkkoa, mutta se on myös turvallisuustekijä, eli kukaan ei sitten sinne kättä tai jotain muuta sopimatonta laita. On myöskin tämmöinen pömppä mukana tässä, eli sillä sitten puristetaan sitä mehua. Toisena koneena mulla on ihan sähkökäyttöinen mehulinko, eli tämä on varmasti semmoinen helppo ensihankinta kotiin jos toiseenkin. Näitä on eri kokoisia, eli tämä mehulinko, joka minulla on tässä, on 900 wattinen ja tämä siis jauhaa mehuksi todella tehokkaasti kovat kasvikset ja hedelmät. Myöskin ihan pehmeiden marjojen ja hedelmien ohella todella hyvin. Ja jos teet mehua vähän suuremmalle porukalle, esimerkiksi koko perheelle aamuisin, niin silloin valinta voisi olla tämä mehulinko sitten, eli sillä saa nopeasti ja kätevästi aamupalat tehtyä. Mutta jos nautit kiireettömästä aamusta ja ei ole niinkään kiire, niin silloin tämä mehupuristin on hyvä valinta. Myöskin jonkun verran raaka-aineet ja niiden ominaisuudet käyttäytyy eri tavalla eri mehuissa. Eli tällä sähkökäyttöisellä mehulingolla on aika haastava saada mehua tämmöisistä lehtivihanneksista tai yrteistä tai villivihanneksista. Eli silloin kannattaa kokeilla, jos vaikka omenan ympärille pyöräyttäisi
ne vihannekset, niin silloin se voi aavistuksen paremmin sitä mehua lingota, mutta melkeinpä kaikki lehtivihreät, lehtivihannekset, yrtit, niin säästäisin tähän mehupuristimeen. Eli tekniikka on hieman erilainen näillä koneilla ja silloin myöskin se mehun koostumus saattaa hieman vaihdella. Tällä mehupuristimella saa hyvinkin paksua, oikein ravintorikasta mehua, jossa on tietysti runsaasti eri ravintoaineita. Ja sitten taas tällä mehulingolla niin ehkä se koostumus on vähän ohkaisempaa, vähän kevyempää, mutta ihan samalla lailla siellä on sitten niitä ravintoaineita mukana. Mutta jos haluaa optimoida niin, että saa kehonsa eniten ravintoaineita, niin sitten ehkä se valinta on tämä mehupuristin. Ääni näissä kummassakaan ei ole valtavan korkea, eli todella hyvä ostos siinä mielessä, ettei koko talo täräjä sitten jos aamulla sitä mehua tekee, kun muut vielä nukkuu. Ja myöskin hirveän kohtuuhintaisia nämä kaksi laitetta on, että mehulinko tämän kokoinen maksaa semmoinen 200 ja toki tästä pienemmät versiot on sitten huomattavasti edukkaampia. Ja sitten mehupuristin hyvän saa tämmöisen Philipsin niin reilulla 300 eurolla ja sekään minun mielestä ei ole mikään valtavan suuri investointi, koska kysymys on kuitenkin omasta ja oman perheen terveydestä. Eli kyllä on kovastikin sitä mieltä, että mehukone joka kotitaloudessa on äärimmäisen hyvä investointi koko perheen hyvinvointiin ja terveyteen. Mehulinko on hirveän nopea tapa tehdä mehua ja tällaisella suuremmalla mehulingolla niin saa erittäin nopeasti suuremmallekin porukalle mehuja. Käydään vähän läpi, että minkälaisista osista tämä mehulinko oikein koostuu. Eli se, mikä näissä mehukoneissa kummassakin on parasta, on se, että ne on äärimmäisen helppo putsata. Kaikki osat voi laittaa astianpesukoneeseen. Eli mehukone on äärimmäisen kätevä purkaa ja koota. Ja tässä näkyy tämä roskasiivilä, eli mihinkä tämän mehulingon roskat sitten menevät. Sitten on tämä teräosa, joka pyörii siis vinhasti sähkövoimalla. Sitten siellä on tämä syöttöputki, jonka avulla sitten mehu tulee esimerkiksi lasiin. Ja sitten on tämä kupoli, joka laitetaan tuohon päälle. Eli äärimmäisen nopea koota ja purkaa on tämä mehulinko. Tässä on tällainen syöttötomppä, jossa on sitten reikä keskellä. Eli jos haluaa tehdä sellaisen pikapuhdistuksen aina mehujen teon välillä, vaikka päivän mittaan, niin tänne voi helposti laittaa vettä ja laittaa koneen käyntiin, niin silloin se kone putsaa tätä kupoliosaa itsestään ja myöskin se on sitten miellyttävämpi käyttää, jos vaikka päivän aikana tekee useampia mehuja. Mutta äärimmäisen helppokäyttöinen, helppo koota, helppo purkaa, helppo pestä. Eli silloin kun lähdet valitsemaan itsellesi ensimmäistä mehukonetta, niin kannattaa justiin kiinnittää huomiota siihen, että se on juuri sinun tarpeisiisi sopiva ja saat sillä hyvää ja laadukasta mehua tehtyä sellaisista raaka-aineista kuin olet ajatellut. Hirveän tärkeää on se, että kone olisi helposti putsattavissa. Näiden molempien koneiden osat voi laittaa astianpesukoneeseen, mutta melkeinpä helpompaa on se, että jos teet vaikka päivittäinkin useampia mehuja, niin heti sen mehunteon jälkeen niin huuhtele osat sitten vedellä, jolloin se on aina käyttövalmiina sitten pöydällä odottamassa sitä seuraavaa mehun tekemishetkeä. Ja muutenkin ihan niin kuin kaikissa kodinkoneissa pätee se, että kannattaa pitää ne koneet, mitä käyttää, niin siinä keittiön pöydällä, jotta niitä tulee sitten käytetyksi. Eli jos ne jemmaa jonnekin laatikkoon sitten pöydän alle, niin niitä ei välttämättä muista sieltä sitten kaivaa esiin. Mutta itse käytän oikeastaan molempia koneita päivittäin. Teen tällä mehulingolla perheelle vähän suuremman satsin mehua aamutuimaan ja sitten itse vähän hifistelen ja fiilistelen työpäivän mittaan niin kotona ja teen ehkä tällä puristimilla sitten enemmän. Ja sitten on paljon sellaisia aineksia, joiden ominaisuudet vaikuttaa siihen, että kumpaa konetta oikein käytän. Ja näiden koneiden lisäksi mulla on käytössä vielä Citrus Puserin
Eli olen äärimmäisen laiska kuorimaan appelsiineja ja sitruunoita ja kreippejä, ja tämän takia sitten käytän sitruspuserinta niin melkeinpä päivittäin myöskin täällä keittiössä. Ja sitten myöskin näiden puristimien ja linkojen lisäksi mulla on tietysti blenderi, jolla saan tehtyä maukkaita smoothieita päivittäin.